Se eilen illalla Riiassa ehkä vähän sama tyylinen tarina kuin edellisessä pelissä. Kiekko ei jupannut reppuun. Miten se korjata? No ei siihen mitään poppakonsteja ole. Pitää yrittää pelata toi meidän oma pelisysteemi niin hyvin kuin pystytään ja vaihtaa paremmin hyökkäysalueella, niin sitä kautta saadaan pidettyä se paine siellä ja enemmän paikkoja. Että siitä nyt ainakin puhuttiin, että noin vaihtojen pituudet pitää parantua, että sitä kautta voidaan saada maaleja. Onko suorituksessa muuta sellaista, mitä pitää erityisesti parantaa vielä? No totta kai kaikki henkilökohtaisesti varmaan tietää, mitä pitää parantaa, niin kuin itsekin, että nyt tässä on hyvä päivä aika hoitaa roppaa kuntoon kukin tavallaan ja sitten valmistautuu peliin, mutta en mä ainakaan usko siihen, että kauheasti pitää muuttaa, että ei me ole missään hirveän syvässä suossa. Niin, siltä kuitenkin vaikuttaa, että edelleen se tekeminen on suht rentoa ja sitä tuttua vauhdikasta, mitä oli ekoissakin peleissä. Joo, kyllä meidän peli on ollut hyvä tasosta tällä kauden runkosarjassa, että pidetään vaan niin kuin hyvä meininki tässä ja luotetaan siihen omaan tekemiseen ja sitä kautta se tulee siihen, nimenomaan siihen, että luotetaan, että se sitten jossain vaiheessa kantaa hedelmää, kun tehdään ne hommat mahdollisimman hyvin. Niin, runkosarja on pitkä ja melkein joka toinen päivä pelataan, ja taitaa olla ihan hyväkin näissä tilanteissa, tulee niitä ylä- ja alemmäkin. No nimenomaan, että ei kukaan joukkue voi kulkea voitosta voittoon, että nyt on alkanut se KHL-arki ja tässä on vielä tosi monta peliä jäljellä, että ei voi upot liian syvälle tai sitten leijuu liikaa, kun pelit menee hyvin tai huonosti. Bratislava on tuttu paikka monen vuoden ajalta niin maajoukkueesta kuin jokereista. Millaista peliä sä huomenna odotat? No vauhdikasta peliä samanlaista mitä Riiassakin. Et täällä on ollut aina tosi paha pelata ja täällä on yksi parhaista kotiyleisöistä. Että tosi niin kuin intensiivinen peli täytyy olla myös meiltä, jos me mennään voittaa. Kiitos.